Moi. Minä kerron sinulle tarinan, jota kukaan muu koskaan ennen ei ole kertonut. Ota itsellesi kiva asento, sellainen, josta pidät. Hengitä pari kertaa syvään. Minä kerron tarinan sinulle nyt. Sen nimi on Askartelua. Se kuuluu näin. Tikku, Takku, Nekku ja Jekku olivat innoissaan. Heillä oli ohjelmassa askartelua ja he saisivat askarrella mitä haluavat. Pyöreä pöytä oli melkein täynnä erilaisia värikkäitä askartelutarvikkeita. Oli kartonkia, kankaita, kiiltopapereita ja piipunrasseja ja vaikka mitä muuta. Tikku ehti pöydän ääreen ensimmäisenä. Hän otti käteensä taivaan sinistä kartonkia ja huudahti: "Minä askartelen minulle Jumalan!" Takku innostui myös. "Joo, minäkin askartelen. Jumala on niin kuin hieno herra," hän sanoi tunnustellen kiiltävää mustaa satiinia. "Minäkin askartelen Jumalan," tuumi Nekku. "Siihen tulee kaikkea kiiltävää." Hän alkoi laskostaa kädessään kultapaperia ja poimia kiiltäviä paljetteja. Tikku kummasteli ystäviensä varmuutta. "Ai, tiedättekö te, mikä Jumala on?" hän kysyi. "Minä olen vain kuullut sanan Jumala. Tai kun ihmiset sanovat, voi Herra Jumala." Ystävät eivät kuitenkaan ehtineet vastata, kun Jekku huusi levottomana: "Ei Jumalaa voi askarrella. Se, että tekee Jumalasta kuvan, on tosi, tosi paha juttu." Nekku yritti rauhoitella. "Eikä ole. Meillä on Jumalan kuva kotona. Minä sanon iltarukouksen sen vieressä." Jekku ei rauhoittunut, vaan huusi kovempaa: "Jos Jumala on teillä, miten se kuulee, kun minä luen kotona iltarukouksen?" Suuret kyyneleet valuivat pitkin Jekun poskia. Ystävykset katselivat häntä kummastuneina. Takku päätti antaa periksi. "Älä hätäile," hän sanoi. "Minä teen tästä ihan tavallisen hienon herran." Nekkukin kohautti olkapäitään. "Tästäkin voi tulla hieno prinsessa," hän sanoi. Mutta Tikku kuunteli keskustelua hämmästyneenä. Hän ei tiennyt, mitä sanoa. Hän otti piipun rassia ja muotoili siitä ison kysymysmerkin. Sellaisen, jonka hän oli nähnyt sarjakuvissa. Tikku liimasi kysymysmerkin keskelle taivaan sinistä kartonkia. Mieti, millaisia ajatuksia tarina sinussa synnyttää. Oletko koskaan keskustellut Jumalasta kaverin kanssa? Tai leikkinyt leikkiä, jossa puhutaan Jumalasta? Tai kertonut tarinaa? Sellaista, jota kukaan muu koskaan ennen ei ole kertonut. Ensi viikolla kuulet uuden tarinan. Siihen asti, moi! Moi!